Näin leivotaan munkkirinkeleitä. Sekoita kuivahiiva jauhoihin. Sekoita maitoon sokeri, kaardemumma ja suola. Vispilöi joukkoon osa erikoisvehnäjauhoista. Sekoita tasaiseksi. Lisää juokseva margariini ja loput jauhot. Alusta taikina tasaiseksi ja kimmoisaksi. Anna kohota liinan alla lämpimässä paikassa noin 40 minuuttia. Kaada taikina jauhotetulle pöydälle ja vaivaa ilmakuplat pois. Leivo taikina tangoksi ja jaa 24 osaan. Pyörittele palat pulliksi ja anna kohota liinan alla noin 30 minuuttia. Kuumuutta voit kokeilla tiputtamalla taikinapalan rasvaan. Rasva on riittävän kuumaa, kun pala nousee pinnalle ja paistuu kullan ruskeaksi. Huolehdi siitä, että rasva ei kuumene liikaa, muuten se voi leimahtaa tuleen. Tee kohonneisiin pulliin reijät ja venytä niitä hieman. Pudota rinkilät varovasti rasvaan ja paista molemmin puolin kauniin ruskeiksi. Nosta kypsät rinkilät reikäkauhalla valumaan talouspaperin päälle. Kierrittele munkkirinkilät sokerissa. Tuoreita munkkirinkilöitä ei voita mikään. Sunnuntai, jotta onnistuisit aina.